Pieniä nanosatelliitteja laukaistaan avaruuteen yleensä kantoraketeilla isompien satelliittien ohessa. Eli ne ikään kuin ovat pieniä kanssamatkustajia, jotka jakavat kyydin kiertoradalle ja maksavat siten pienen osuutensa matkan kustannuksista. Ongelmana tällä hetkellä on kuitenkin se, että paikkoja on tarjolla vähemmän kuin on kyytiä kaipaavia satelliitteja. Tämä on yksi syy siihen, miksi myös kansainväliseltä avaruusasemalta lähetetään nykyisin pikkusatelliitteja matkaan. Itse asiassa tämä toimii varsin kätevästi. Satelliitit viedään asemalle rahtialuksen sisällä, ja sopivan tilaisuuden tullen astronautit laittavat lähetyslaatikoissaan, niin sanotuissa laukaisusovittimissa, olevat satelliitit aseman japanilaisessa laboratoriomoduulissa olevan ilmalukon sisään. Sen avulla saadaan tavaraa kätevästi siirrettyä aseman sisältä ulos avaruuteen. Laukaisusovitin otetaan aseman robotti käsivarrella ulos, suunnataan poispäin asemasta ja satelliitit singotaan omille teilleen. Kätevää. Aalto 2 lähetetään matkaan juuri tällä tavalla. Se on yksi 28 QB50-hankkeen satelliitista, jotka viedään avaruusasemalle seuraavalla Kygnus-avaruusrahtialuksella. Satelliitit vapautetaan lentämään omin nokkinensa asemalta muutama satelliitti kerrallaan. Ainoa suomalaisittain huono puoli tässä on se, että avaruusasemalta lähetettävät satelliitit eivät tule koskaan Suomen päälle. Kuten avaruusasemakin, nousee Aalto 2 aikanaan vain noin 10 asteen korkeudelle horisontin yläpuolelle Etelä-Suomesta katsottuna.